ensimmäinen, joka ihmisen polkua käy. Ja kun jälkeni ei enää hiekassa näy, toiset tallaajat löytävät sen. Uuden tarinan kirjoittain, minä en ole ensimmäinen, joka sävelen sieluunsa sai. Tänä lauluni soi, mutta huomenna kai lapsen lapset jo soittavat sen. Kansa naurun ja kyyneleiden. Nyt me uskomme, toivomme, rakastamme, vaikka pisara meressä kaikki on se. Sukupolvien ketjussa paikkamme on pieni ja vaatimaton. Kivet vain muistavat mulla samaan. Me kuulumme Jumalan suunnitelmiin, taivaan kansalaisiin. Oltiin tuolla Exitin kanssa Kauhajoella ja ennen keikkaa mä olin levypöydän ääressä siellä sitä laittamassa, niin mun juttusille tuli yksi äijä. Kyllähän te tiedätte, Suomen yksi herkullisimpia sanoja on äijä. Se on haukkuma sana, mutta se on samalla semmoinen kunnia sana, kunnia. Mä kerroin tätä tarinaa yhdessä ruotsinkielisten jutussa ja tulkki meni ihan lukkoon siinä kohtaa. Äijä, ädä. Eri kuppede, vai eri posvenskan yhden äijä. Ja ne rupesi yleisön kanssa keskustelemaan, että mikä se äijä voisi olla ruotsissa. Eikä ne löytänyt, kun ei siellä ole äijä. Ja tämä äijä tuli mun juttusille ja se sanoi, että tiedätkö,
Mä oon ollut betonialalla koko ikäni. Mä tiedän betonista kaiken. Mutta nyt on käynyt sillä lailla, että alkaa olla betonia koko mies. Sydäntä myöten. Mikään ei enää kosketa ja liikuta. Mutta nyt on alkanut tapahtua jotain. Jumala on alkanut murtaa sitä betonia. Ja se käyttää teidän lauluja. Ja se sanoo, että mä aina heitän kavereillekin, kuunnelkaas toi levy, alkaa betoni murtua. Voiko suomalaiselta mieheltä niin kuin parempaa palautetta saada? Nyt hei, lauletaan laulu, jonka me laulettiin siinä sen konsertin ensimmäisenä lauluna, ja minä omistin sen sille betonimiehelle. Ja jos täällä on betonimiehiä paikallaan, niin tämä on nyt sitten teille. Koska jokainen meistä tarvitsee sen paikan, missä betoni murtuu. Sillä paikalla on ihan oma nimensäkin. Se on Damaskoksen tie.
Mä haluan ottaa nyt semmoisen toisen laulun, joka syntyi korona-aikana. Mulla oli aikaa miettiä, aikaa muistella. Sitä on reilu vuosi aikaa, kun mä menin Open Doors-järjestön kanssa käymään Irakissa, Pohjois-Irakissa. Niin kuin tiedätte, tilanne ei ole siellä helppo. Mentiin katsomaan, että mitä niille kristityille kuuluu siellä. Kyllä se vähän niin kuin koko reissu pisti vähän sanattomaksi ja vähän pelotti ja jännittikin itseä. Ja oli kuulemma vaimoakin jännittänyt. Erityisesti mä haluaisin viedä teidät sinne lähelle Mosulia. Mosulihan on suunnilleen sama kuin se entinen Niiniven kaupunki. Niiniven kaupunki, joka teki parannuksen. Mosuli oli kivikasana. Se oli juuri valloitettu Isikseltä. Me ei päästy Mosuliin saakka, koska se oli liian vaarallista. Mutta me päästiin 20 kilometrin päähän. Ja se kylä, mihin me meidät vietiin, se oli kristitty kylä. Se oli nimeltään Telskov. Ja siinä oli se raja, mihin saakka Isis pääsi. Ne valtas puolet sitä kylästä, mutta ne ei saanut kokonaan vallattua. Siellä oli se Peshmerga, tämä kurdiarmeija oli siellä vastassa. Ja siitä kuukausi taisteltiin, kunnes Isis lähti. Mutta taistelujäljet näkyi joka paikassa. Luodinreikiä, ihan kaikki seinät täynnä. Ja osa taloista oli luhistuneita. Kirkon ne oli polttaneet. Se oli kivikirkko, että ne ei kaikkea saanut. Ristin ne oli kaataneet, kellot ne oli tiputtaneet. Ja nyt sinne ihmiset oli pikkuhiljaa palaamassa. Muun teki vaikutuksen se paikallinen pappi. Se oli semmoinen, olikohan se assyrialaisen kirkko, tämmöisen vanhan kirkon, katolisen kirkon pappi, joka otti meidät vastaan. Hän oli rakentanut sinne keskelle kylää semmoisen pienen, hän oli kunnostanut sen pienen niin kuin asunnon. Ja hän oli pistänyt sen asunnon oven päälle semmoisen tekstin, Hope Center. Toivon keskus. Ja hän ylpeänä, se oli niin ylpeä, kun se kertoi, mitä hän on suunnitellut tässä. Tänne voi naiset tulla pitämään piirejä, tänne voi perheet tulla, tänne saa nuoret tulla. Täällä me hoidetaan niitä tyttöjä, joita Isis on kaltoin kohdellut. Hänkin olisi voinut lähteä karkuun, mutta hän sanoi, että minnes minä lähden, nämä ihmiset ovat minun perheeni. Sitten hän vei meidät vielä ylpeänä esitteli, he on avanneet jo leipomon. Se oli semmoinen kaameen näköinen talo, joka seinät oli ruodinreikiä täynnä, mutta leivän tuoksu sieltä tuli. Joka aamu tulee 3-4 naista leipomaan. Ja mekin saatiin maistaa ja hyvää oli. Ja jotenkin tietysti kun mä mietin, ne on pyörinyt mun päässä ja mä mietin sitä, niin mä totesin, että mä en kirjoita tästä kylästä surullista laulua. Vaan jotenkin se Hope Center jäi mieleen. Täällä on toivoa. Jotain uutta on alkanut kasvaa. Pelkästään se, että sä näet raunioiden keskellä pyykkinarut. Eikö se kertoo, että hei, nyt on jotain uutta alkamassa. Ja ne kristityt tulee takaisin. Ja se kirkko on jo melkein korjattu. Risti ei ollut vielä pystyssä, mutta sisältä ne oli onnistuneet ja korjaamaan. Se oli heille tärkeä asia, että kirkko ensin. Se oli heille identiteettikysymys. Ja mä kirjoitin tämmöisen laulun. Tämä laulu sai nimekseen Jalla Jalla. Koska joka paikassa mihin mentiin, aina kun tuli kiire, aina kun piti lähteä, niin joku huusi, Jalla Jalla, mennään, let's go, Jalla Jalla. Eli se tarkoitti jotain sitä, että nyt lähdetään liikkeelle. Ja mä totesin, että joo, laulun nimi on Jalla Jalla. Mä vien teidät hetkeksi sinne Pohjois-Irakiin, Telskopin kylä.
leijuu sieraimiin. Vaikka hetki sitten täällä taisteltiin. Ja vaikka luodin reijät eilisestä muistuttaa, tänään köyhä kansa kiittää Jumalaa. Taas kyllä tiellä kaikuu äänet lapsien. Ja hymy palannut on silmiin vanhusten. Ja pyykinarut kertoo elämän taas alkaneen. Raunioista tehdään kodit uudelleen. Lapset huutaa kaduilla, jalla, jalla, hei, oisko aika mennä jo? Jotain uutta kasvaa jo hiekan alla, kun nousee aurinko. Toivon talo syntyy vai rakentamalla ja haavatkin. Kylän pieneen kirkkoon vievät askeleet, kun saati vihdoin kuntoon seinät palaneet. Ja katollakin risti kohta seisoo paikallaan, kyynel silmin virret kaikki veisataan. Osaa kieltä näiden veljien. Ja yhä vieraat ovat kasvot siskojen. Vaan yhteinen on toivo, jonka heidän kanssaan jaan. Ja yhteinen on leipä, joka murretaan. Lapset tuuta kaduilla, jalla, jalla, hei, oisko aika mennä jo? Jotain uutta kasvaa jo hiekan alla, kun nousee aurinko. Toivon talo syntyy vai rakentamalla ja haavatkin paranee. Raunioiden yllä. Lapset huutaa kaduilla, jalla, jalla, hei, oisko aika mennä jo? Jotain uutta kasvaa jo hiekan alla, kun nousee aurinko. Toivon talo syntyy vai rakentamalla ja haavatkin paranee. Raunioiden yllä luoja tuuli humisee. Me tavattiin siellä pastori Ali, hän, joka oli entinen muslimi. Hän oli opiskellut islamia, kunnes elämän tyhjyys tuli niin suureksi, että hän meni tehdä itsemurhan. Tapas kristittyjä. Tänä päivänä hän vetää pientä seurakuntaa erässä Länsi-Irakin kaupungissa. Ja no, niin kuin voitte kuvitella, ei se helppoa ole. Isänsä ja veljensä hän on kerran tavannut, ne hakkas hänet, kun tapasivat kadulla. Mutta hän sanoi, että hänen unelmansa on viedä evankeliumi tälle koko maalle. Että välillä sitä miettii, että meillä on kaikki vapaata. Meillä on vapaus puhua, mutta me ollaan aika hiljaa. Ja melkein hävetään. Ja mä olisin miettinyt, että
Tuolla jossain kaukana jotkut uskaltaa kuolla uskonsa ja Jeesuksen tähden. Ja me ei tahota uskaltaa edes elää Jeesuksen tähden. Mulla on tullut sellaiseksi tärkeäksi lauluksi sellainen laulu kuin Toisen maailman ääni. Tämän laulun mä kirjoitin. Mä kävin Afrikan viidakossa Ilembolan kaupungissa. Tapasin siellä suomalaisen lähetyslääkärin Leenan, joka oli suuren osan elämänsä antanut maailman köyhimmille ihmisille. Hän olisi voinut tehdä komean uran täällä Suomessa, mutta hän valitsi mennä sinne AIDS-alueelle auttaa niitä ihmisiä siellä. Ja kun Leena näytti sitä sairaalansa, niin hiljaiseksi veti. Tämä laulu sai nimen Toisen maailman ääni, Virren 600 mukaan. Sen Virren 600 on kirjoittanut Dietrich Bonhoeffer, joka kuoli Hitlerin vankilassa. Ja siinä virressä sanotaan näin, että kun pahan valta kasvaa ympärillä, vahvista ääni toisen maailman. Mun täytyy mennä Afrikkaan, jotta mä kuulen sen toisen maailman äänen. Jotain liikahti kuitenkin, hiljaa murtuivat kuoret, joita sieluni kasvatti. Syttyi sirpaleet soimaan, kieli mykkä sai sämpylä, siihen Jumalan voimaan. Tartun kiinni kuin janoinen, toisen maailman ääni.
vain tiellä rakkauden. Vain tiellä Jeesuksen.